Mä oon kilpa-autoilija Emma Kimiläinen ja mä oon tullut tutustumaan Laakkonen monimerkkihuoltoon. Tässä mun seurassa on jälkimarkkinointipäällikkö Toni Louho. Morjesta. Morjes, morjes. Morjes. Hei, kerro mulle vähän, että mikä tää Laakkonen monimerkkihuolto on ja mitä se oikein tarjoaa. Eli Laakkonen monimerkkihuolto on huolto, joka on suunnattu kaiken merkkisille autoille. Eli meillä on huoltopaketti, mikä sisältää 19 tarkastuskohtaa plus sitten moottoriöljy ja suodattimen vaihdon. Eli käytännössä kaikki semmoiset perushuoltoon liittyvät asiat ne tulee samalla kertaa hoidettua. Mä oon ymmärtänyt, että tää on niinku ilmeisesti kiinteällä hinnalla. Kyllä, kyllä. Hinta on meillä niin alkaen 189 euroa. Ja huoltoselostenkin pystyy katsomaan netistä ennakkoon, niin tietää, että mitä se huolto sisältää. Tää on niinku hyvin, hyvin läpinäkyvä paketti asiakkaille. Joo, ja prosessi on myöskin läpinäkyvä. Mä oon ymmärtänyt, että saa esimerkiksi videoselosteen siitä, että mitä oikeasti sillä autolla on tehty. Pääsee itse niinku katsomaan myöhemmin, että jaha, tällaista tämä mun auto on syönyt. Joo, eli meillähän kaikki määräaikaishuollot. Mekaanikot tekee videon autosta silloin, kun auto on nosturilla nostettuna, ottaa alustasta videokuvaa ja kertoo siinä samalla, että onko siellä jotakin semmoisia huomioitavia asioita, mitä olisi syytä korjata nyt tai korjata sitten tulevaisuudessa, että nähdään vaikka jarrupalojen paksuutta ja jarrunevyjen. Esimerkiksi näillä turvallisuuteen vaikuttavilla asioilla, niin mikä siellä on tilanne. Just näin, tosi tärkeää. Hei, mites nuo paikkakunnat? Monellako paikkakunnalla nyt sitten Laakkonen monimerkkihuoltoa saa itselleen? Laakkonen monimerkkihuolto toimii meidän kaikilla 14 eri paikkakunnalla Joensuusta Raisioon saakka. Noni, eli laajasti tarjotaan. Laakkonen.